Ei paska, loppuu bensa. Joku, joka tässä pyörii reipulalla, voi pyöriä tätä aluetta vähän ympäri. Joo, mä pyörin tässä koko ajan. Joo, hyvä. Mä en voi, missä on lähi, mulla on missä on... Mene polvilles. Adio. Sakari, missä sä oot? Tulos kaupunkiin. Oli tosi pyörä. pyörä. Ihan pirun kerrasta. Nyt äkkiä mietitään, jos mä annan toi lähde kaupungista. Lähetään vittuun nyt! Lähette panokset keräämään. Se, joka sanoo, että voi kerätä panokset, varmaan kerää ne vittu. Niinpä. Pidetään vähän sanoista Sä voit kiinni. kerätä, siinä oli... No, ei mulla tuu tästä puskatuomio, kun mennään ihan takoon, kun meikä on niin kova äijä kuulemma. Piti maksaa luonnossa 30 minuuttia. Häh? Niin. Vittu 30 minuuttia niin munasta oli siinä. Ei mut mä oon tässä poliisin. Joo, vähän oli Haro Konstaa pelillä tää valko juustoa taas vielä ei ollu kunnolla pessy, niin oli vähän ällöttävä.